Kun haluat viettää vapaa-aikaasi meren ja luonnon läheisyydessä, tervetuloa Raumalle. Merellinen Rauma tarjoaa suolaisen raikkaita kokemuksia ja elämyksiä mantereella ja saaristossa. Meren ääreen pääset aivan Rauman keskustan läheisyydessä Syvärauman lahdella. Istahda kahvilan rantaterassille katselemaan ohilipuvia veneitä tai kipua kiikartorniin tähyilemään parhaita maisemia Rauman edustan saaristoon. Otanlahden rantapuistossa on tekemistä moneen makuun. Täällä voit nauttia auringosta hiekkarannalla, meloa Otanlahden laineilla, polskia maauimalassa, pelata minigolfia tai rentoutua kesäteatterin katsomossa. Otanlahdessa sijaitsee myös tasokas Poroholman lomakeskus, joka tarjoaa karavaan ja mökkimajoitusta sekä tekemistä koko perheelle. Poroholman purjelaivasatama vie sinut suurten purjelaivojen aikaan. Se on kotisatama historiallisille purjelaivoille, joiden kansilla voit aistia vanhan ajan tunnelmaa. Raumalla pääset tutustumaan myös saariston saloihin. Selkämeren kansallispuistoon kuuluva Rauman saaristo koostuu noin 300 luonnonkauniista saaresta. Hyppää vesibussin kyytiin ja suuntaa retkeilemään Kuuskajaskarin loma- ja linnakesaarelle tai Reksaaren saaristopoluille. Rauman saariston helmi on Kylmäpihlajan majakkasaari, joka sijaitsee aivan ulkomeren laidalla. Historiallinen majakka on retkeilijän ja lintubongarin unelmakohde, jonka aaltojen huuhtomilla kallioilla aika tuntuu pysähtyvän. Majakkasaaren suojassa voit yöpyä maisemamökeissä tai majakan korkeuksissa ja nauttia tunnelmallista illallista merimaisemia ihastellen. Merellinen Rauma kutsuu viihtymään, ulkoilemaan, tutkimaan ja rentoutumaan.